Mariel ja Jenni. Kiitos. Paljon kiitoksia ja tervetuloa meidänkin puolesta. Täällä siis digiopettajat Mariel Eerola-Leino, moi, ja Jenni Palanen, moikka. Ja ollaan kokopäiväisiä digiopettajia Raumalla, ja tässä meidän hienot sertifikaatitkin näkyy, eli ollaan käyty nämä Googlen ykkös- ja kakkostason sertifikaatit suorittamassa viime vuonna. Ja Raumalla lähtökohdat tälle hankkeelle oli siis se, että meillä hankittiin 4-9 luokkalaisille ihan henkilökohtaiset Chromebookit. Ja näin ollen ykköskolmosilla on sitten vähän koulusta riippuen niin yhteiskäyttökoneita, vähän erilaisia. Siellä on Windows-koneita ja myös Chromebookkeja. Ja tämän vuoksi Uudet lukutaidot-hanke lähti Raumalla liikkeelle. Me kaksi digiopettajaa ollaan tässä mukana, ja meillä on hyvä porukka, 15 opettajaa ryhmineen tuolla kentällä, ja he pilotoi tämän lukuvuoden aikana 2022 näitä sitten meidän antamia tehtäviä tai suunnittelemia tehtäviä. Ja niitä on siis eri kouluista, eri luokka-asteilta. Siellä on aineenopettajaa ja erityisopettajaa ja myös luokanopettajia. Näkyviä, että ollaanko ihan varmoja kehityssuunnasta. Mä laitan tämän kiinni. Olikin jollain, tuli mikki auki vai tarkoituksella vai vahingossa? Joo. Ja tämän hankkeen tuotoksena tämä materiaalipankki ja sitten myös päivitetty TVT-strategia, ja on tarkoitus, että tämä tulee koko kaupungin perusopetuksen käyttöön sitten ensi lukuvuonna. Ja näiden pilotointien aikana niin sitten siellä niin opettajat kuin tehtäviä tekevät oppilaatkin niin antaa meille palautetta. Meillä on siihen sellainen oma lomake, jolla me sitten saadaan vähän sieltä kentältä tietoa, että miten meidän ohjeistukset on ollut riittäviä ja paljonko niihin on mennyt aikaan. Me ollaan sitten niitä tarvittaessa voitu myös muokata. Tähän mennessä on tullut aika kivaakin palautetta, että tehtävät on kyllä otettu riemulla vastaan, että niitä on lähdetty hienosti tekemään. Ja tosiaan nelosuokkalaisilla se vielä, että ne on niin kuin neljännestä ylöspäin niin semmoisia enemmän omaa tuottavia, kun ykköskolmosilla on lähinnä niin, että opettaja heijastaa ja sitten jokainen tekee siellä niillä lainalaitteilla. Mitä tavoitteita me sitten on asetettu tähän, niin se, että tulisi se kaikkien oppilaiden tasavertainen osaaminen ja nimenomaan niin kuin peruskoulun päättyessä. Tuodaan näkyväksi sitä, mihin näiden uuden lukutaidon osaamisen kuvauksiin niin tehtävät vastaa. Ja tässä on huomattu, että paljon siellä kouluilla jo tehdään, että ei ole nyt tarkoitus, että on uutta ja ihmeellistä ja taas lisää uusia juttuja, vaan se myös, että käytetään hyödyksi jo niitä, mitä siellä kouluilla on. Eli heillä on siellä jo valmiita paljon hyviä digijuttuja, niin me ollaan niitä sitten kanssa pyydetty ja muokattu niitä sitten ja jaettu tänne materiaaliin. Ja tavoitteena, että se olisi opettajille mahdollisimman valmista, eli ei tarvitse olla mitään etukäteisvalmistelua, ja riippumatta siitä, että mitkä just ne omat taidot, vaikka sheetsiin tai taulukkolaskentaan yleensä, niin että jos tuntuu, että apua en osaa, niin se, että näiden meidän ohjeiden kanssa, niin niistä jokainen opettaja selviytyy. Ja tarkoituksena on, että oppilaan edistyminen tällä digipolulla, niin meidän kunnassa on päädytty siihen, että se tulee Vilmaan. Eli ne merkittäis sitten sinne sitä mukaan, kun tehtäviä tehdään, miten sitten luokanopettaja sen haluaakin, että aina suoritusten jälkeen vai kootusti sitten joku muutaman kerran lukuvuodessa. Mutta sitten ne seuraa siellä oppilasta kätevästi, eikä ole mikään erillinen vihkonen, mikä mahdollisesti sitten jo joltain on mennyt hukkaankin pari kertaa, niin näin ne säilyisi siellä myös. Ja tässä on nimenomaan tarkoitus se, että sitten se tuleva opettaja näkee
sieltä Wilman kautta oppilaan kohdalta, että mitä sitten se oppilas on jo tehnyt. Että jos vaikka vaihtaa alakoulun aikana toiseen kouluun Rauman kaupungin sisällä, niin sitten se uusi opettaja pystyy katsomaan, että mitä se on tehnyt, että okei, me ollaankin tehty jo näitä aikaisemmin, niin nyt tämän oppilaan kanssa täytyy kerrata tätä asiaa sitten vielä. Joo. Ja semmoinen ajatus, että pienillä askelilla, pienet askeleet ja pienet tavoitteet ja selkeät ohjeet, niin sitten niillä päästään kivasti lopputulokseen ja tulee niitä onnistumisen elämyksiä, mikä on sitten tosi kiva homma. No sitten oikeastaan mennään siihen virallisesti siihen meidän materiaalipankkiin, eli me tullaan tuomaan tämä materiaalipankki sitten tuonne AOEFI-sivustolle tämän kevään aikana. Se on nyt vielä keskeneräinen, me näytetään teille sitä nyt hetken kuluttua, mutta sitten kun se tulee valmiiksi tämän kevään aikana, niin sitten se tuodaan valmiina sitten sinne AOE.fi-sivustolle, eli sieltä sen sitten pystyy kuka tahansa sitten katsomaan ja olemaan tai käyttämään niitä tehtäviä. Ja nämä on todellakin, meillä on Chromebookit ja Google-ympäristö, niin nämä keskittyy pääsääntöisesti Google-ympäristön käyttöön näissä TVT-tehtävissä ja näissä, että sitten siellä ohjelmointipuolella tulee olemaan sitten meidän digivälinelainaamon tarvikkeiden avulla tehtäviä juttuja, mutta nämä TVT-asiat keskittyy kyllä täysin Google-ympäristöön. No mä tästä näytän. Noin. Eli ollaan tehty Saitsilla tämmöinen raumalainen digipolku-sivusto, missä sitten tässä ihan etusivulla on vaan, että mitä meidän ajankohtaista on hankkeessa ja sitten pääsee noille valtakunnallisille kotisivuillekin katsomaan ja jos meihin haluaa olla yhteydessä, niin voi lähettää sähköpostia sitten täältä. Tämä on nyt tällä hetkellä vain niiden pilottiluokkien käytössä. Ja sitten tämä on jaettu kyllä sinne meidän Uudet lukutaidot-hankkeen sivustolle, että sieltä pystyy sitten nämä muut hankekunnat olemaan meihin yhteydessä halutessaan. Mutta jatkossa sitten kuka tahansa voi olla meihin yhteydessä. Me ollaan tehty tämä jako 1-3, 4-6 ja 7-9. Ja johtuu siitä, että meillä tosissaan ne henkilökohtaiset Chromebookit, niin kuin Maria sanoi, niin alkaa vasta 4. Ja sen takia Marielle tuossa äsken sitä sanokin, että ne 1-3 tehtävät on enemmän semmoisia opettajajohtoisia ja sellaisia. Ja sitten 4 eteenpäin vasta sitten tehdään ehkä semmoista, että kopioidaan tehtäviä omaan kansioon ja näin. Mutta täällä on siis joka luokka-asteelle niin on jaettu näitä tehtäviä niiden Uudet lukutaidot osa-alueiden mukaan. Ja jos täältä nyt sitten avaa vaikka tuon TVT:n, niin täällä on tällaisia myöskin Uudet lukutaidot väliotsikoita. Niin kuin huomaatte, ei ole vielä ihan valmista, eli vastuullisuus- ja turvallisuuskohdassakin lukee, että tehtäviä tulossa, mutta jotakin siellä sitten jo on. Ja täältä jos nyt ottaa tämän doksin käytön, niin esimerkiksi 1-3 doksin käyttö, jos mä laitan sen ihan isoksi, niin onko se sitten helpompi katsoa? Noin, olinpas näin hassusti väärällä sivullakin siellä. Noin, kokeillaan nyt. Eli opettaja haluaa opettaa docs-tekstitiedoston tekemistä oppilaiden kanssa. Meillä on täällä sitten aina tavoitteet, mitkä tulee suoraan sieltä Uudet lukutaidot osaamisen kuvauksista, jolloin se opettaja niin kun näkee sen, että mihin Uudet lukutaidot osaamisen kuvauksen tavoitteisiin tämä tehtävä tulee vastaamaan, kun me oppilaiden kanssa näitä tehdään. Sen lisäksi tässä DOCSin puolella me ollaan laitettu vielä niin kuin se, että mikä on ajatus siitä, että kun se oppilas siirtyy 4. luokalle, niin mitä hänen tulisi osata, koska ne kaikki ohjeet on tässä. Mutta me ollaan pistetty tuonne tuommoinen
huomio siitä, että käytä aikaa yhden asian läpikäyntiin. Et me ollaan tehty selvyyden vuoksi ne kaikki tähän samaan tiaan, mutta opettaja voi ottaa sieltä vain yhden osa-alueen ja sitten jonain toisena päivänä toista. Et ei olekaan tarkoitus, että nyt kun me aloitetaan tämä, niin tämä täytyy tehdä alusta loppuun asti, vaan siihen voidaan sitten palata useamman kerran siihen samaan diasarjaan ja tehdä taas vähän eteenpäin. Faktahan on se, että näitä täytyy tehdä tosi monta kertaa, jotta niistä tulisi semmoinen niin kuin automaatio. Et se, että yhden kerran tekstin kokoa muutetaan tai lisätään tiedostoon kuva, niin ei se jää sille oppilaalle mieleen, vaan näitä täytyy tehdä monta kertaa, niin silloin voi aina palata tähän diasarjaan, jos haluaa. No sitten siellä on monesti tällainen joku, että kun täytyy ensin tehdä jotakin, jotta pääsee sinne tässä tapauksessa docs-tiedostoon, niin meillä on ohje siihen edelliseen. Eli kun oppilaan pitää kirjautua Google-tunnuksilla, niin sitten me on tähän laitettu dia siitäkin, että jos ei se oppilas nyt muista, miten sinne kirjauduttiin, niin sitten hän voi sen tarkistaa siitä toisesta tehtävästä, missä se on opetettu. Sen jälkeen on ihan yksityiskohtaisia ohjeita, miten mennään. Mä aika nopeasti käyn nämä tässä läpi. Me ei nyt opiskella tätä asiaa, vaan me vaan näytetään, miten tässä tapahtuu. Eli ensin avataan Chrome-selain ja sitten haetaan kansio, mihin se laitetaan. Ja sen jälkeen on, että miten tehdään tyhjä dokumentti ja sitten muistutetaan nimeämisestä ja sitten annetaan vasta se tehtävä, mikä tässä tapauksessa on, kirjoita opettajan ohjeiden mukaan tekstiä. Samalla tavalla tämä jatkuu, mä näytän nyt ihan tästä sitten täällä on näitä dioja enemmänkin, siellä on sitten vaikka viimeisenä vielä niin kuvan liittäminen, mutta siinä tuli ne kaikki alun diassa olleet asiat sitten käytyä. No miten tämä sitten jatkuu tästä eteenpäin, niin me ollaan koitettu tehdä semmoista niin kuin jatkumoa sinne ylemmille luokille. Eli kun ykköskolmosella päästiin tähän, että kuva on tänne liitetty tänne tiedostoon, niin sitten kun mennään neloskutosella docs-tiedostoon, niin siellä jatketaan siitä, mihin jäätiin ykköskolmosella. Eli nyt tuodaankin tänne doksiin lisäksi tutkityökalun ja lähdeviitteen harjoittelu. Ja silloin täällä on taas sitten ne uudet lukutaidot tavoitteet. Huomaatte, että niitä on jo enemmän sitten siellä, kun ollaan isompia. Ja jälleen nyt mennäänkin suoraan sitten siihen, että tehän osaatte tämän jo, voidaan lähteä tästä ja sieltä taas tyhjä dokumentti. Ja sitten ruvetaankin opiskelemaan, että mitäs kaikkea täältä pystyykään tekemään. Eli huomaatte tästä sen, että on ajatus siitä, että silloin se oppilas osaa jo ne, mitä on aikaisemmin. Nyt tietenkin, kun tämä on uusi juttu, tätä ei ole ollut vielä, niin pilottiporukollakin ollaan puhuttu, että siellä ne yläkoululaisetkin katsoo näitä alakoululaisten ohjeita tällä hetkellä, koska eihän he ole tehnyt tätä vielä. Eli käydään tarkistelemassa myös sieltä alakoulun puolelta. Ja sen takia se onkin ihan kiva, että ne on tuossa samalla sivustolla kaikki. Niin sitten se opettaja voi katsoa, että okei, että otetaankin tuolta neloskutosten korista se meidän homma tälle päivälle, jotta sitten päästään sinne 7-9 osioon sitten seuraavaksi. Tässä voi vielä sen heittää, että se on opettajalle kauhean näppärä, että hän luo itselleen siitä kopion ja hän voi nimetä sen sitten vaikka just sen tietyn oppiryhmän tai luokan mukaan vaikka 7G:n harjoitusdoksiin, eli ei sen tarvitse näkyä siellä oppilaalle, että on joku neloskutosten treeni. Just näin. Ja sitten voi jakaa Classroomissa esimerkiksi. Meillä on kovassa käytössä Classroomit täällä, niin se on niin kuin ollut se tavallaan se jakokanava sitten näihin tehtäviin, että opettaja jakaa Classroomissa tehtävät, mitä oppilaat sitten tekee. No sitten nopeasti vastaava nelosesta ysiin, niin on tämä slidesin käyttö. Mä en nyt ihan avaa tätä sen enempää muuta kuin näytän tästä, tai siis avaa tuota diaesitystä erikseen, mutta sielläkin on taas noi tavoitteet
Ja sitten siellä on nyt sitten jo oletetaan, että se oppilas osaa hakea kansion ihan ilman mitään erillisiä ohjeita ja sitten avata slidesin. Ja sitten lähdetään harjoittelemaan sitä, että miten tätä slidesia eli diaesitystä sitten tehdään. Loppujen lopuksi päästään siihen tilanteeseen, että täällä on kameran käyttöä ja kuvan lisäämistä, mitä voi sitten täältä tehdä. Ja tähän päästään niin kuin alakoulun puolella ja sitten yläkoulun puolella slidesiin liittyy siirtymät ja animaatiot. Eli oletuksena taas on se, että osataan se, mitä on alakoulussa tehty. Ja tässä on nyt taas tämmöinen, että tarvittaessa kertaa slidesin perusteet ja sitten se vie taas siihen neloskutosen diasarjaan. Ja täällä sitten harjoitellaan efektien laittamista ja että mitä ne niin kuin on ja sitten objektin animaatiota myöskin. Eli kun tämä on tässä diaesityksessä, niin hiiri häipyy. Eli miksi tämmöinen tai miten tämä tehdään on siinä se niin kuin animaatiossa sitten se ohje. Ja täältä taas yksi ohje kerrallaan se opettaja voi sitten näitä tehtäviä viedä eteenpäin. Ja sitten oppilas saa tehdä joko täysin ohjeen mukaan, ja opettajakin voi käyttää tätä täysin ohjeen mukaan, tai sitten opettaja voi sitä omaa kopiotaan tietenkin vielä muokata ihan mieleisekseen, että jos hän haluaa sen johonkin tiettyyn oppiaineeseen tai tiettyyn sisältöön muokata, että tehdään suoraan joku heidän kirjan juttuun liittyvä vaikka johonkin historian esitelmään ja siinä käytetään objektin animaatiota, niin sitten se voi se ohjeen niin kuin suoraan se opettaja muokata siihen historian oppitunnille sopivaksi. Sen lisäksi tässä oli nyt muutama tämmöinen esimerkkitehtävä, että millaisia me on tehty ja nimenomaan me on haluttu tehdä tämmöisiä diasarjoja siitä syystä, että nämä muuttuu aivan todella nopeasti. Jos me tehtäisiin opetusvideoita ja me tehtäisiin nyt tänä keväänä opetusvideo, niin se olisi todennäköisesti vanhentunutta tietoa ensi keväänä. Niin me haluttiin, että ne on tämmöisiä diasarjoja, joita me pystytään sitten muokkaamaan nopeastikin sitten, jos se alusta muuttuu. Googlehan tosi paljon kehittää omia ydinsovelluksiaan koko ajan, niin jotta me pysytään sen niin kuin ajan hengessä ja pysytään koko ajan siinä aallonharjalla mukana, niin ne täytyy olla sellaisia ne opettajien materiaalit, että ne on helposti muokattavissa siihen uuteen, jos vähän muuttuu ulkonäköisillä sivustolla tai jos tulee joku uusi toiminto, niin se saadaan nopeasti, helposti sinne lisättyä ilman, että täytyy lähteä ihan alusta asti tekemään uudestaan. Mutta sen lisäksi meillä on täällä siis media ja ohjelmointi, jotka on myös uudet lukutaidot, osa-alueita. Ohjelmointi on hyvinkin vielä kesken, on vasta loppukevään asia meillä, mutta mediaan ollaan pikkasen päästy jo pureutumaan. Ja täällä on muuten hienoja raumalaisia maisemia kuvissa, jos haluaa niitäkin ihailla samalla. Niin me ollaan paljon käytetty myös tällaista valmista materiaalia. Mediataitokoulu ja KAVI ja Mediametka on täynnä valtavan hienoja valmiita tehtäviä ja me ei lähdetä keksimään pyörää uudestaan, vaan me tuodaan niistä kaikista upeista sivustoista ne tähän samaan paikkaan, jotta opettajan ei tarvitse etsiä niitä, vaan ne on siinä jo olemassa. Hän pääsee siitä suoraan. Esimerkiksi KAVin alakoulun elokuvapolku ollaan tuotu tähän, että päästä, ja siellä on valtava määrä hienoja tehtäviä. Samaten meillä on median tuottamisessa, ollaan tehty tämä sähköpostin käyttö, esimerkiksi on sellainen diasarja, mutta sitten on
tuolla 7 ja 8 mediataitokoulu harjoittelee uutisen tekemistä ja tulevaisuuden uutiset. Niin kun me löydetään tällaisia hyviä tehtäviä, niin tottahan me käytetään niitä, jolloin se opettaja saa sitten myös sitä kautta hyvinkin monipuolista sisältöä niille oppitunneille, ettei se ole aina se diasarja, vaan sitten se voikin olla joku tämmöinen video ja siihen liittyvä tehtävä. Lisämateriaalit vielä. Joo. Eli lisämateriaalia välisivustolla niin ollaan tuotu nämä polkuja medialukutaitoon ja polkuja ohjelmointiin. Niin täältä löytyy linkit. Täällä on nyt esiopetus ja kuudes luokka, niin siellä on linkit. Niin varhaiskasvatukseen. Joo. Et otettiin tähän sitten tämä eskari-alkuopetus sitten erillisenä, koska vaikka meidän tämä materiaalipankki on niinku ykkösestä ysiin, niin meilläkin kouluissa on sitten niitä pienryhmiä, joissa on nollaluokkalaisia, niin sitten myös heille saataisiin jotain tähän. Ja sitten pystytään tähän tuomaan tulevaisuudessa toivottavasti sitten vielä varhaiskasvatus ihan kunnolla mukaan, niin sitten saadaan toi lisättyä tänne sitten heillekin vielä. Niin täällä on tämmöinen, niin kuin, mihin tuodaan sitten näitä valmiita materiaaleja sitten, mitä on tehty tämmöisiä oppaita esimerkiksi. Ja tämä on tämä digiturvaoppitunnit täällä hyvinkin tyhjä vielä. Me ollaan tällä hetkellä tekemässä, meillä tuli sellainen tilanne, että tämä ehkä eniten pilottiryhmissä aiheutti sitä, että kuka ottaa vastuun tuosta asiasta, että kun se ei mene minkään oppitunnin sisälle suoraan, että okei, varsinkaan yläkoulussa, että minkään oppiaineen sisälle, vaan se on vähän semmoista, että millain tämä tekee, niin me ollaan nyt päädytty siihen, että me ollaan tehty tämmöisiä digiturvaoppitunteja, valmista materiaalia, jonka me käymme pitämässä joka koululla, etäyhteyksillä tällä hetkellä ainakin, niin tulisi tällainen ainakin kerran vuoteen sitten tämmöinen oppilaille oppitunti tästä digiturvasta ja siihen liittyviä tehtäviä, mitä sitten opettaja, luokanvalvoja voi siellä sitten oppitunnilla käydä sitten lisäksi vielä läpi. Sen lisäksi ollaan suunnittelemassa sitten mahdollisesti tämmöisiä monialaisia viikkoja tämän digiturvan ympärillä, koska se on kuitenkin tosi tärkeä asia myöskin käydä läpi ja helposti jää sitten vähän pienemmälle huomiolle siellä koulussa. Tietosuoja ja tietoturva on kuitenkin se, mikä täytyy olla kunnossa aina ja joka päivä, kun koulussa oppilaiden kanssa näitä asioita tehdään, niin se siellä taustalla niin on hyvä, että sitä pidetään myös yllä. Yes. Sen jälkeen me sanotaankin kiitos ja meihin saa toki olla yhteydessä, siinä on meidän sähköpostit, että jos haluaa tietää lisää, nyt jos jollain on jotain kysyttävää.